Oli ihan tavallinen päivä, kun Mia oli lähdössä tallille. Nyt pitää herätä. Tänään on se päivä, kun minä olen se tallin omistaja, kun Anni lähtee sinne reissuun. Mun pitää lähteä nyt heti tallille, tai mä myöhästyn. Apua, kiire. Apua. Nyt on kiire, äkkiä autoon. Eitä aukee nytten. Nyt ollaan kyydissä ja nyt vaan nastalautaan. Vatikkasen liukasta. Kettuhan käsissä. Ollaan jumissa. On varmaan muuta kuin kuuluu. On tallilla jo lunta. Oi lähtää täällä tallilla on vielä vähän pimeetä. Täällä on vaan pikkasen pimeetä. Onneksi mulla on kamerassa valot. Nyt ollaan tallilla. Toi matka oli kyllä ihan takapuolesta. Onkohan autorenkaat vielä kunnossa? Kun oli kauheeta rallia tuolla. On ne ihan kun vähän märkiä, mutta ei se haittaa. Nyt vaan talliin viemään hevoset pihalle. Nyt ei muuta kuin sisällä. Jotain hevosia ulos, ei kaikkia. Näköjään Anni on vienyt kaikki hevoset pihalle. Aamulla. Nyt se varmaan muuta kuin siuta karsinat.